kierroksen jälkeen. Johdossa siellä Hukka Putki ry -10.04. Toisena Ace, eli tämä hienommin Athletic Club of Eastern Finland, -9.64. Kolmantena Levek, -9.46. Sano vaan. Pekka ei korjannut tuolta spotin pituutta. Kun sieltä tuli kielto jatkomatkaan, niin siitä sitten hylky. Näin on ensimmäinen kierros kierretty. Naksipuolella seuraavat kakkososuuden viejät sitten vaan tutustumaan. Täällä medipuolella radalla Vaasan Agility-seura, Anne Teileri ja Diiva. Ja valmistautuvat sitten Porvoon seudun koiraharrastajat, Äätsän seudun koirakerho sekä Oulun koirakerho, nämä siis medipuolella. Ja tuolla mineissä radalle pääsevät kohta Tampereen seudun koirakerhosta Pekka Tamminen ja Remu. – 34,79, 15 radalta Hakapään Teemu ja Teller. Vaasan Agility-seurasta Anna-Leena Vuorinen ja niillä on semmoinen tilanne, että Vitonen ja Nollo-alue, ja sielläkin on kaikki siellä -18, 46 tulee näkin loppuajaksi, sillä ollaan nyt sitten kakkosena. Hienoa, hienoa. Ihan hyvä. Eli kun vitosen pudottaa pois, niin siellä on 2 miinusraikasta nollaa. Eli teille Nimo ei muuta kuin pökköä pesää. 22 sekunnin pintaan tuo väliaika. Hienolta näyttää. Nyt vaan loppuun asti. Tulee hyvä aikakin vielä.